Panu Honkanen, taskussa arvokas ensimmäinen finaalivoitto. Mikä fiilis? Totta kai loistava fiilis. Pelattiin hyvä peli ja oltiin kurinalaisia ja nyt lähdetään keskittyä huomiseen. Niin, äijälle sinne tilastoihin yksi maali ja noin 10 blokattua laukausta. Tarvitaanko jääpusseja pelin jälkeen? No, totta kai niitä tarvitaan aina. Jos on antanut kaikkensa kentälle, niin niitä tarvitaan. Ja tänään annettiin ja niitä tarvittiin. Millä eväällä HPK tänään kaatui? Pelattiin hyvin joukkoina. Pelattiin nöyrästi ja heitettiin kiekkoa syvään eikä sooloiltu. Niin ne voitot tulee näissä peleissä.